Tiesitkö, että Helsingin seudun kesäyliopisto on paljon vanhempi kuin Microsoft? Hetkinen, miten se nyt piti alkaa? Minä olen opettanut täällä Helsingin seudun kesäyliopistossa arabiaa jo 80-luvulta asti. En varmasti jaksaisi enää tällä iällä opettaa, ellei opettaminen minusta olisi siis todella hauskaa. Oppilaat on kivoja, opetustilanteet on ollut kivoja ja arabian kieli on todella mielenkiintoista. Eniten mulle on jäänyt varmasti mieleen oppilaat, että monen kanssa on syntynyt ihan ystävyyssuhteita. Ja sitten on tällainen, että on ollut muutamia oppilaita, joilla on selvästi ollut dysleksia. Ja alussa se on vaikeaa, niin kuin se on kaikille vaikeaa, arabian opiskeleminen alussa näiden erilaisten kirjainten takia, äänteiden takia. Näissä niin vaikka alku on ollut vaikea, sitten ilahuttaa hirveästi se, että yhtäkkiä tulee semmoinen iso hyppäys, jolloin näkyy, että kaikki palaset onkin loksahtanut paikalleen.